ympäristöä. Enää on meidän ulkohuussi. Meidän kanala. 200 kanaa olisi tarkoitus laittaa siihen. Täällä on meidän entinen asunto. Siellä on emäntä ja Jeep ja Joey ja 2 koiraa. Tuun ja Toto. Say hello! Hello! Siinä on meidän pieni kasvitarha. Siinä on meidän ystävien talon perustukset ja pilarit. Siinä riittää vielä tekemistä. Betonimylly. Pieni yhteistilamme, jossa asumme nyt. Mutta siinä riittää kyllä vielä tekemistä. Teimme juuri niin kuin ei pitäisi tehdä. Niin muutimme siihen saatana ennen kuin se on valmis. Eli se on totaalinen kaos tällä hetkellä. Kaikki on vähän sekaisin jo puoli valmista, mutta kyllä se siitä jonain päivänä. Meidän mopo. Tässä on meidän talo. Se on nyt vaiheessa, kun kattoa rakennellaan. Ja siinä onkin tekemistä, kun joku saatanan idiootti Suomesta suunnitteli siihen 10 jiiriä. Ja nyt se saa kärsiä sitten siitä. Mutta tällaista täällä Thaimaassa. Niin, siinä on toimisto. Ei täällä tämän ihmeempää. Mutta kaikki on hyvin kuitenkin. Bye bye.